Uusien sovellusten hankkiminen. Mennään iPadilla App Storeen, josta uusia sovelluksia voi hankkia. Uusia sovelluksia voi hakea useammalla eri tavalla. Yläreunassa on kategoriat, josta voit valita esimerkiksi itselle sopivat. Täällä on esimerkiksi matkailu, jos ne vaikka kiinnostaa. Mennään ihan takaisin sinne. Täältä oikeasta yläkulmasta voit hakea hakutoiminnolla. Siihen voit kirjoittaa nimen, jos tiedät jonkun ohjelman, tai jonkun nimen vähän sinne päin, jolloin sinulle tulee lista sopivista ohjelmista. Tai sitten voit lähteä etsimään ihan tästä selaamalla. Täällä sanotaan, että parhaat uudet appsit, parhaat uudet pelit ja niin edelleen. Ja täältä sitten alaspäin löytyy lisää vaihtoehtoja. Täällä löytyy sitten myös tällaisia kokoelmia. Tai niin kuin löytyy tästä yläreunasta myös uusia joko ohjelmia tai sovelluksia tai kokoelmia. Tai sitten voit hakea top-listat, jolloin tänne tulee suosituimmat sovellukset. Tuolla on maksulliset sovellukset, ilmaiset ja tuottavimmat. Sitten se, miten ohjelma ostetaan. Ostetaan vaikka tuosta, ollaan ostavinamme tuosta tällainen ohjelma. Se näyttää maksavan 1,99. Joissakin ohjelmissa kannattaa käydä katsomassa kehittäjän ohjelmat. Eli tämä kertoo kaikki tämän valmistajan ohjelmat. Tässä on 2 ohjelmaa, mutta jos on joku, josta tykkää jostain ohjelmasta, niin voi katsoa, että onko sillä tekijällä muitakin ohjelmia, jotka voisi olla kiinnostavia. Mutta tuosta voi lähteä ostamaan. Se sanoo, että osta. Painetaan. Lähtee latautumaan. Ja nyt se kysyy mun Apple ID-tunnusta. Ja jos olen liittänyt luottokortin, se automaattisesti velottaa sitten luottokortilta. Tässä lyhykäisyydessään App Storen käyttö.